Hyvää huomenta. Me ajateltiin tänään nyt ottaa teidät mukaan meidän päivän täällä Taolla. Nyt me heräillään täältä moskittoverkon alta. Hirveä nälkä. Ajateltiin, että me mennään meidän yhteen lempiravintolaan aamiaiselle. Yeah. Coconut Monkey! Täällä on tosiaan ollut vähän huonot ilmat ja nyt taas alkoi sataa. Meillä on onneksi hienot tämmöset suojaviivat. Ostettiin eilen kaupasta. Mitähän nämä maksoi? Euron? Euron. Aha. Joo. Hui. Kattokaa, me löydettiin tämmönen ihana koiraperhe. Ei me tehdä mitään. Älkää syökö. Hyvä. Kiitos. Määräpää saavutettu. Tää on niin hyvä paikka. Siellä on koira heti vastassa. Morning, how are you doing? Here's a couple of menus. Have a seat. Mennään sinne. Täällä on tosi hyvä aamupalatarjonta. Sitten täällä on lounasta, raakaherkkuja, kaikkea. Niin, tästä tulee nyt vähän valinnan vaikeus. Kyllä näitä tämmösiä aamiaisnäkymiä edelleen vaan kattoo silleen, että onko tää oikeesti totta. Siis täällä on niin kaunista. Varsinkin nyt kun ei sada, niin näyttää kyllä ihanalta. Hello! Ei ne halua puhua meille. Ei kiinnosta. Meidän aamupalat tuli. Näyttää ihan superhyviltä. Haluatko kertoa mitä sulla on? Mulla on täysiväleipää, munakasta, kahvia, salaattia ja sitten tuossa smoothiessa on punajuurta, appelsiini, ananasta, passion fruittia. Joo. Mulla on granolaa, jogurttia, hedelmiä ja sitten tommonen passion hedelmä, ananas, banaanismoothie. No. Contain lo fine as a whole. me päästään junailemaan. Me matkustetaan ykkösluokassa. First class. Maksaa 45 € Bangkokkiin täällä. On se vähän enemmän. 50 € Joo. about Bangkokkiin. Kelpaa. No niin, nyt me saatiin matkat ostettua täältä Bangkokkiin. Joo, ja siinä oli kunnon säätöä, koska me aluksi luultiin, että me päästään ykkösluokan junaan. Me oltiin ihan silleen, oh yeah. Tyyppi soitti sinne ja varasi sen, ja sit se oli silleen, että joo, kaikki täynnä. Kaikki päivät niinku täynnä. Just joulun jälkeen. Uusi vuosi tulossa, niin kaikki on nyt menossa Bangkokkiin. Mut sitten saatiin VIP-bussi, joten me päästään nyt siinä samalla hyvällä veneellä ja sit VIP-bussilla. Joo. Mitä ikinä tarkoittaakaan. No mut ei voi mitään. pääsee, että me päästään nyt Bangkokkiin, koska meillä on sieltä siis ostettu hotelli jo ja kaikkea, niin sinne on päästävä. Nyt me mennään sinne. Ihana. Haluan kokeilla tämmöstä hippiä. Siis me himoitaan tämmösiä mekkoja, mutta nää on yleensä aivan liian lyhyitä meille. Tääkin on tämmönen vähän hassu leikkaus. Jep. Helmasta. You need helps. Maybe. Mitä me tultiin hakee? Mitä sä kattelet täällä? Kiellettyjä asioita. Kata haluu koko ajan syödä karkkia. Mä yritän koko ajan sanoa sille, että voitaisko syödä jotain oikeat ruokaa. Se haluu vaan karkkia. Sitten se aina kattoo kaikkia eri makuisia karkkeja. Kauhea. Huijari. Hei, kuin köyhät? En haluu. Mitä täällä on? Jotain magnumeja. Onks tää lisää? Haloo, missä meidän jäätelöt? Mitä sä nyt löysit? No tästä päivätumusta. Hän vie mua pahoille teille. Kattokaa nyt mitä tää yksi täällä duunaa. Me lähdetään täältä, koska täällä oli huono jätskivalikoima. Heippa tyhmä kauppa. Täällä on paikallinen koulu.
Kattokaa niitä siellä. Siellä ne leikki. Pieni. Me tultiin nyt hierontaan. Meillä on hienot vaatteet. Mikä oli MP? Siis toi mun oli joku vitsin harjoittelija. Ei se osannut yhtään painella. Mä joudun varmaan 3 kertaa sanoa sille niinku ääneen, että sori, että mä en nyt tunne mitään. Että voisitko vähän niinku kovempaa painaa. Ja sitten pari kertaa mä olin silleen... Mut siis en mä aio maksaa tota koko hintaa, koska toi oli niinku... En mä siis nauttinut. Me oltiin äsken stand-up battlea, eli suppailee. Joo, ihan superhauskaa. Nyt me lähdetään lounaalle semmoseen vegetabowl-paikkaan. Sieltä saa kaikki vegebowlei nimensä mukaisesti. Sitten jäde, sit hengailuu, sit myöhemmin salille ja... Niin, katsellaan. Siinäpä onkin jo tekemistä. Mitä näenkään? Me näemme taivaan. Miltä maistuu? No niin, käytiin vähän salilla. Millainen treeni oli? Oli hyvä treeni. Oli kiva päästä viikon jälkeen, sairasteluiden jälkeen takas taas tänne. Yeah. Ja kuuma tuli. Joo, aina. Toi on aina paha, kun täällä ei nyt mitenkään superusein tuu käytyy ihan kuntosalilla. Niin sitten harvoin kun menee, niin tekis mieli vaan tehdä ihan kaikkea mahdollista. Mut nytkin me oltiin varmaan toista tuntia. Ja aika paljon saatiin tehtyä, mutta silti jäi sellaisia juttuja vielä, mitä mä olisin halunnut. Mutta ensi kerran sitten. Nyt me etsitään joku paikka, missä me voidaan peseytyä. Niin, varmaan mennään mereen uimaan perus. Joo. Täällä haisee koko ajan joltain merivedeltä, hiukset tähän märässä koko ajan. Joo, kun tuolla ei tosiaan ollut pukkareita eikä ollut suihkuu, niin me nyt mennään tälleen luonnon armoilla. Ja sitten me mennään syömään. Kata on ottanut tätä pitkään, koska me mennään hamppareille. Yeah. Satuttiin tänne rannalle justiinsa päivän parhaaseen aikaan. Ne tulivat. Oletko iloinen? Olen. Tässä on kasvisburgeri. Siellä on semmonen papupihvi ja sitten on kaalia ja salaattia ja mitä nyt onkaan tuo välissä. Ja sitten Pataatteran meidän rakkaat kaverit. Nam, let's eat. Bon appetit! Bon appetit! Somehow realize what you gotta do.